tultiin romaanipäiville katsoa vähän romaaneita ja kuuntelemaan, kun romaanit keskustelee työllistymisestä ja kouluttautumisesta. Ja kuuntelee musiikkia. Sitä me tultiin tekemään. Ennen kaikkea kuuntelee musiikkia. Meillä on kulttuuripäivä. Mä ajattelin, että tää on meidän kansallisuuspäivä vaan. Ja... Siellä lauletaan ja silleen. Voit tulla kattoo. Täällä on romanien nuorten päivä. Me lauletaan täällä. Ohjelma on mielestäni todella tärkeää, että saadaan tietoa, mitä nuoret haluavat. Sitten mun veli laulaa ton Kelem Kelem. Ja jotkut täällä kertoo meidän kouluista ja tommosista. Sillä me voidaan vaikuttaa omaan asemaan, että me näytämme muille, että me pystymme tehdä töitä tässä yhteiskunnassa ja pystymme luomaan erilaisia olosuhteita meille romaneille täällä Suomessa. Minun mielestä romani-nuoret voivat parantaa asemaansa niin kuin Suomessa, kun he edistävät niin kuin tätä koulunkäyntiä tosi paljon. Että eivät niin kuin lopeta, kun monella käytetään kulttuuri niin kuin vähän, että en mä jaksa mitään koulua käydä tuommoista. Se on parasta, koska ei selviä muuten. Me ollaan ihan samanlaisia ihmisiä kuin muutkin, että me halutaan opiskella, me käydään töissä, maksetaan vero ihan samalla tavalla kuin muutkin. No miksi te haluatte mennä töihin? No, saa vähän nähdä ulkomaailmaa. Joo. Pärjää paremmin elämässä. Oppii olemaan muiden ihmisten kanssa. Tulee sosiaalisemmaksi. Niin. Joo. He joutuu olla eri tilanteissa suomalaisten ja kaikkea. Ei, puhutaan kantaväestöstä. Mekin ollaan suomalaisia. Mitä te näette, että miksi romanilapset aika usein keskeyttää koulua? Se riippuu missä lapset liikkuu, se niiden ystävät liikkuu. Miten saako lapset kavereita sitten koulussa? Saa. Mä oon Malla Laiti ja mä työskentelen Etelä-Suomen aluehallintovirastossa ja siellä alueellisessa romaniasian neuvottelukunnassa. Mikä on Etelä-Suomen alueen romanien elämäntilanne? Ja kun Suomessa on 10 000 romania, niistä noin 4 500 asuu täällä Etelä-Suomen alueella, eli suurin osa. Ja tämän tilaisuuden tarkoitus oli nimenomaan se, että nyt me kuulemme romaninuoria, että missä he menevät, mikä on heidän elämäntilanne ja nimenomaan kuulemistilaisuutena, että he itse haluavat kertoa.